Joo, tässä taas. Lähi-idässä sattuu ja tapahtuu. Huomaatteko, miten nopeasti huomio taas vaihtuu? Aiemmin puhuttiin siitä, miten USA oli tappanut sen Salomonin, ja ison kenraali kolmas maailmasta tulossa. Iran teki kostoiskun, ei osunut mihinkään. Sitten sanoi, että se oli suuri osoitus. Sanotaan, että osumatarkkuus suuri, toiset sanoi, että osumatarkkuus ihan sutta ja sekundaa Iranilla ja niin poispäin. Sodan sumua. Mutta nyt se kaikki on taas unohtunut. Koska nyt näyttää hemmetin todennäköiseltä, että Iran tuli ampuneeksi alas sen matkustajakoneen. Okei, hemmetinmoinen tragedia. Surettaa omaisten puolesta. Mutta Iran onnistunut tämän kämmäämään hyvin pahasti tämän tilanteen tässä vaiheessa. No, se ampui suoraan ohjuksella jalkansa. No, ja parisataa ihmistä. Tässä oli varmaan arvioida, että se oli siinä, koska ne lähetti kostoiskun, ne pelkäsivät, että amerikkalaiset hyökkää ohjuksilla ja lentokoneilla ja kaikkia muita, joten ilmatorjunta oli varmaan ihan hemmetinmoisessa hälytysvalmiudessa. Ja joku kämmäs. Siis ainakin nykyisellä tiedolla. Voi olla, että tässä on jotain ihmeellistä, mutta ehkä tämä on niinku se Ukrainan alastulo, kone, mikä tuli alas Ukrainassa. Ja nyt näyttää, että suurin piirtein sai osumia ohjuksesta ja sytty tulee. Ja jotkut sanoivat, että se kääntyi takaisin, yritti palata kentälle. En tiedä, oliko ne lentäjät enää yhteys katkesi, että yrittikö ne, oliko lentäjät vielä hengossa, oliko kone vielä toimintakykyinen, ne yritti päästä takaisin kentälle tai sitten jonnekin, ettei ottaa sivullisia niin paljon mukaan. Ymmärtääkseni se ei osunut maassa olevia sivullisia ainakaan niin paljon, jos nykyisellä tiedolla, mutta tietoa tulee koko ajan lisää. Ne onnistu ampumaan alas matkustajakoneen. Siviilejä. Tämä on Iranille hemmetinmoinen, Iranin pappisannolle hemmetinmoinen kämmi. Ja nyt kaikki huomio on siinä, mitä hemmettiin tapahtuu. Iran menetti tässä vaiheessa, se on vahingonhallinta jo täydessä vauhdissa, niin kuin sanotaan, että Iran kieltää, ettei se ollut, että amerikkalaista ja muita, no, salaliittoteorioita menee ihan hemmetisti sinänsä. Mutta todennäköisesti oli, että tämä ammutti alas. Jotkut puhuivat, että tämä saattoi olla, mä näin jonkun arvioin, että joku olalta ammuttavat ohjuksetkin olisi joku käyttänyt ja ampunut alas. Mutta tämä terrorisku, pommi-iskustakin puhuttiin, mutta näyttää, että se oli ohjus, joka toi sen alas. Mutta tämä on nyt Iranille karmeen tilanne. Se on yrittänyt, nythän se hylky on siivottu pois. Ja sanotaan, että ne mustat laatikot, vaikka oranssia ne kuulemma on, niin ne on tallessa, mutta se ei halua antaa kenenkään tutkia niitä lentotietoja. Tai mitä sinä viimeisenä hetkinä puhuttiin. Tästä saa hemmetin hyvä salaliitto. Eli Iran on nyt hemmetinmoisessa tilanteessa. Ja Ruotsikin on hyllyttänyt tämän Iranin kansalaisellisen lentoyhtiön liikenneluvan ja perustellaan matkustajat turvallisuudella. Ja nyt kaikki koneet katsovat, että hitto, uskaltaako tuonne nyt mennä? Kyllä se ainakin tässä vaiheessa Iran joutuu, että niin, nyt me ei voidakaan, koska matkustajalentokoneita joku ampuu alas, niin ei uskalleta tehdä mitään. Niin, tässä vielä miettii, että kuka hemmetti antoi lentoluvan. Ja sitten kuka hemmetti ne ampuu alas. Ja tämähän on nyt niin kuin sellainen sotku, että Iran niin täytyy yrittää vaientaa se. Aiemmin se sai, niin kuin, kun sitä kenraalia surtii, sai kuolemaan Amerikalle paljon, no, tallautui ihmisiä vielä kuoliaksi siinä hautajaisissakin. Mutta nyt kansan huomio, aiemmin se oli yhdistynyt sitä Yhdysvaltoja vastaan jossain määrin ja saanut niitä Yhdysvaltoja ja pappishallintoja vastustavia kansalaisia. Nyt ne oli joutunut vähän ahtaalle tässä tilanteessa yhdessä vaiheessa. Mutta nyt kaikki katsoi, että niin, siviilejä ammuttiin. Ja kuka se on vastuussa? Ja peitteleekö hallinto tätä? Ja laittaako omaa tarinaa? Joo, tästähän tulee aika hieno sotku Iranille. Ja se onnistui haaskaamaan tässä vaiheessa kaiken sen myötätunnon, mitä jotkut oli, Amerikan vastaisuuden, mitä oli. Nyt Trump niin näyttää tekemään, voi tietysti sanoa mitä, antaa vaan, niin kuin, että no, minulla on epäily, niin katsotaan nyt, mitä kun tietoa tulee. Ja tällä tavalla kaikki tuli Trumpin käteen, tai ainakaan se ei tullut Iranin käteen. Iran nyt joutuu yrittämään tätä keksiä sopivan selityksen, ehkä se yrittää Venäjän kaltaista niin kuin
salaliittoteorioita ja muita ja kieltää kaiken. En mä tiedä, uskaltaako se tuhota ne lentokoneen mustat laatikot vai hautaako ne jonnekin piiloon, jonnekin pöytälaatikkoon tai jotain muuta vastaavaa, ettei kukaan ikinä pääse käsiksi. Kato, ne siivosi sen hylyn jo pois. Onko ne hylyn osat missä vai onko ne heitetty aavikolle tai jopa sulatettu ja tuhottu? Joo, eli tämähän on aika hieno juttu. Ja nyt katsotaan, että miten tässä käy Iranin pappishallinnolle. Koska tätä voi olla vähän hankala selittää. Ja missä alkaa tulla kansalaisten tympääntyminen tähän, että kuka tämän oikein teki? Alkaako tästä tulla mielenosoituksia taas uudestaan? Ja uskaltaako se ampua ne tällä kertaa, niin kuin ne demokratiaa vaativat ihmiset? Odotetaan ja katsotaan. Tässä kaikki. Jatko.